Kesäkukkaryhmät kuuluvat jokaiseen julkiseen puistoon, kaikille toreille, kävelykatujen varsille, hautausmaille ja kaikkialle, missä ihmiset liikkuvat. Ne täydentävät julkista vihertilaa värikkäästi ja antavat takuun varmasti pitkäaikaisen ja runsaan kukinnan. Kesäkukkaryhmien harkitulla suunnittelulla voidaan antaa haluttua persoonallista ulkonäköä julkiselle tilalle, kun värejä, muotoja ja niiden yhdistelmiä käytetään taiten. Pelkkiin petunioihin, samettiruusuihin ja begonioihin ei kannata pitäytyä, koska sekä laji että lajikevalikoima laajenee jatkuvasti, tarjoten joka vuosi myös uusia, kestäviä, kiinnostavia ja näyttäviä ryhmäkasveja. Kun raha on tiukassa, voidaan ryhmäkasvi-istutusten suunnittelulla vaikuttaa merkittävästi niihin kuluihin, joita kasviryhmien käyttö tuottaa. Kesäkukat ovat edullinen tapa luoda puutarhamaista ja värikästä ympäristöä. Ryhmäkasvien käytössä lähdetään nykyisin usein teemoista. Väriyhdistelmien ja kukinta-aikojen suunnittelulla tuodaan jotakin tiettyä asiaa esiin. Tällaisia voivat olla esimerkiksi kunnan omat värit tai vaikkapa jonkun ison tilaisuuden logoväreineen ja muotoaiheineen. Kun kesäkukkaryhmien käyttöä suunnittelee esimerkiksi kunnallisilla viheralueilla tai vaikka hautausmailla, kannattaa käydä mielessään tarkkaan läpi, kuinka ihmiset alueella liikkuvat. Onhan luonnollista, että ryhmille pyritään saamaan mahdollisimman paljon katsojakontakteja ja katsomistunteja. Nämä markkinointiviestinnästä leikillisesti lainatut käsitteet tuovat todella hyviä ja tärkeitä ajatuksia myös ryhmäkasviryhmien suunnitteluun. Kesäkukkien käytössä pyritään myös kustannustehokkuuteen, saamaan rahalla mahdollisimman paljon hyötyä. Tämä tarkoittaa siis sitä, että suunnittelijan pitää pyrkiä maksimoimaan kasviryhmien huomioarvo. Kasviryhmien sijoittelussa on siis mietittävä ihmisvirtojen liikkumista alueella. Näyttävimpiä ryhmäkasveja ei kannata sijoittaa esimerkiksi pelkästään kunnantalon eteen vain sen takia, että kyse on kunnantalosta. Se on hyvä paikka tietenkin siinä tapauksessa, että kunnantalo on alueella, jolla paljon liikutaan joka tapauksessa. Monet vilkkaimmista kulkureiteistä on nykyisin päällystettyjä alueita, joten maahan tehtäviä ryhmäkasvi-istutuksia ei voi käyttää. Sen vuoksi istutetaan kesäkukkia yhä useammin siirrettäviin suuriin astioihin. Näitä liikuteltavia kesäkukkaryhmiä voi sitten sijoittaa juuri niihin tarpeellisimpiin kohteisiin, sinne missä suurimmat määrät ihmisiä liikkuu. Ja mikäli syystä tai toisesta ihmisvirtojen kulkuuoma muuttuu, voivat astiat seurata perässä. Kuten puutarhasuunnittelussa yleensäkin, keskittäminen kannattaa. Eli yleensä on järkevämpää sijoittaa isompi määrä astioita yhteen paikkaan, missä ne huomataan varmasti, kuin sirotella niitä sinne tänne yksittäin hajalleen, jolloin niiden huomioarvo jää vähäiseksi. Tämä sama periaate koskee tietysti myös maahan istutettavia kesäkukkaryhmiä. Mieluummin isompia ja näyttävämpiä ryhmiä, vaikka sitten hiukan harvempiin paikkoihin. Isojen traktorilla tai nosturilla paikalle tuotavien ja maahan sijoitettavien isojen astioiden lisäksi kesäkukkia kannattaa sijoittaa myös maatason yläpuolelle. Nykyisin on tarjolla monenlaisia lyhtypylväisiin, muihin paaluihin ja seiniin kiinnitettäviä kesäkukka-astioita. Varsinkin ahtaammilla kävelykaduilla ne voivat olla todella käteviä ja luoda puutarhamaisen värikästä tunnelmaa. Kesäkukkaryhmän suunnittelija pyrkii luonnollisesti luomaan myös helppohoitoisia ryhmiä, jotta kustannukset pysyvät kurissa. Kasvilajeja päätettäessä on luonnollisesti mietittävä hoitotöiden, varsinkin nyppimisen tarvetta. Usein erityisesti hautausmailla, missä kesäkukkia on paljon ja henkilökuntaa kuitenkin vähän, hoitotarpeilla on todella suuri merkitys. Vaikka uusia kesäkukkalajeja ei kovin paljon vuosittain tule, lajikejalostus tuottaa jatkuvasti uusia lajikkeita tutuistakin kasvilajeista. Niissä värien, kokojen
muotojen ja viljelyominaisuuksien lisäksi pyritään myös aiempaa parempaan sään kestävyyteen ja helppohoitoisuuteen. Uusien lajikkeiden ominaisuuksia onkin syytä jatkuvasti selvittää ja päivittää tällä tavalla mahdollisia tulevia ryhmäkasvilajikkeita. Yksi uusiin lajikkeisiin aika yleisesti liittyvä ero vanhempiin lajikkeisiin on niiden kompaktimpi muoto. Se liittyy aika paljon niiden viljelytehokkuuden kehittämiseen. Mitä kompaktimpi taimi, sitä enemmän niitä mahtuu neliölle viljelyvaiheessa. Ja samaten sitten niiden kasvu on kompaktimpaa myös kasvupaikalla ulkona. Seuraavan kesän istutusryhmien suuntaviivat ja niissä käytettävät taimet on tärkeää päättää jo hyvissä ajoin kuluvan kauden loppuvaiheessa. Näin taimitilauksia voidaan tehdä jo syksyllä, jolloin suunnittelija voi vaikuttaa myös taimituottajan tekemiin lajikevalintoihin ja esimerkiksi siihen, että vaikkapa osa taimista tehdään 2 pistokkaalla ruukua kohden, jolloin niistä saadaan isompia jo istutushetkellä. Koska lajikkeet vaihtuvat niin nopeasti, haluttua lajiketta ei välttämättä ole enää tarjolla. Jos haluttua ei enää saa, voi neuvotella sitten vastaavasta viljelijän kanssa. Tarjouspyynnön yhteydessä on muistettava tilata tarpeelliseksi arvioitin määrä paikkotaimia, vaikkapa 10% yli sen, mitä istutussuunnitelmaan kuuluu. Kesäkukkaryhmään kannattaa valita aina vähintään 3 tai 4 lajia, jolloin ryhmällä on parempi kyky kukoistaa, vaikka kesän sääolot olisivat hankalat. Tietyt kasvilajit ja lajikkeet soveltuvat toisia paremmin kasvamaan erikoiskohteissa, esimerkiksi kukkapylväiden pienemmissä astioissa. Pallomaiset petuniat toimivat tällaisissa paikoissa hyvin ja ne eivät yleensä roiku liikaa, samoin pikkupetuniat. Valotolppien amppeleissa on oltava voimakaskasvuiset lajikkeet. Amppeleita katsotaan alhaalta ylöspäin, niinpä amppelin pohja ei saa paistaa. Yksi video ei kykene esittelemään kaikkia mahdollisia kesäkukkalajeja lajikkeista puhumattakaan. Otamme tässä kuitenkin esiin esimerkinomaisesti joukon huomionarvoisia ryhmäkasveja. Ahkeraliisan kohdalla vaihtoehtona on käytetty viime aikoina menestyksellisesti aurinkoliisaa, Sunpatiens, joka on palsamin ja Uuden-Guinean liisan risteymä. Aurinkoliisa ei siedä varjoa yhtä hyvin kuin ahkeraliisa, mutta toisaalta se sietää paahdetta enemmän kuin Uuden-Guinean liisa ja pärjää siten aurinkoisessa paikassa hieman vähemmällä kastelulla ja kukkii hyvin. Monet asiantuntijat odottavat, että harsotyräkin käyttö tulee lisääntymään. Se on hieno ja ilmava myös amppelikasvina. Sen ongelma ja siten suunnitteluvaiheessa huomioon otettava seikka on, että se ei viihdy kylmässä ja märässä. Toisaalta se pärjää aika paahteisessakin paikassa, jos vettä on riittävästi. Ja hyvä ominaisuus on sekin, että se menestyy myös varjossa. Begoniat ovat aina kuuluneet kesäkukkien vakiolajistoon. Viime aikoina erityisesti maisemabegoniat ovat olleet nousussa tästä ryhmästä. Ja niistä erityisesti Dragonwing-tyypin lajikkeet ovat helppohoitoisia ja vaikka ne eivät vielä aivan alkukesällä parastaan anna, ne ovat erittäin näyttäviä keskikesästä syksyyn. Toinen huomionarvoinen begonialaji on Bolivian begonia, josta on tarjolla hienoja ja helppohoitoisia lajikkeita, vaikka niitä ei kannata istuttaa liian paahteisille paikoille. Bolivian begoniat sopivat hyvin muun muassa katualueiden pylväissä oleviin koreihin. Sirokesäkynttilä, gaura, on jo vanhastaan käytetty laji, mutta on yleistymässä nyt uudestaan. Se on hyvä ja ilmava kevennyskasvi ryhmiin, vaikka uusimmat lajikkeet ovatkin aiempia tiiviimpiä. Parhaita lajikkeita ovat keskikorkeat ja ne ovat riittävän tukevia, mutta kukkivat hyvin. Se pärjää myös puolivarjoisessa paikassa. Myös hämähäkkikukka, Cleome, on paljon käytetty korkeampi kesäkukkalaji. Hämähäkkikukista tulee joka vuosi runsaasti uusia lajikkeita, mutta ominaisuudet ovat silti aika samanlaiset.
Siemenestä lisätyillä korkeilla lajikkeilla on isot selkeät kukat. Uusilla matalammilla lajikkeilla on pienemmät kukat ja niitä on runsaammin. Pistokas lisättynä siitä tulee matalampi kasvuinen ja silloin siinä on isot ja tanakasti pystyssä pysyvät kukat. Zinnia on myös vanha ja tuttu laji, mutta jäänyt vähemmälle käytölle. Sitä kannattaisi nyt suosia kyllä enemmän, koska siitä on tullut erittäin hyviä uusia lajikkeita 2 ryhmästä markkinoille. Pienempikukkaiset saharat ja suurempikukkaiset mondot ovat siemenestä lisättäviä ja kohtalaisen matalaksi jääviä. Niillä on erittäin hyvät värit. Kesäkukkaryhmiin kuuluu nykyisin usein myös heinäkasveja, jotka ovat monien muiden kesäkukkina viljeltävien tapaan oikeastaan perennoja, mutta niitä käytetään kesäkukkien tapaan. Koristeheinien käytössä on muistettava, että nekin tulevat parhaimmilleen yleensä vasta keskikesästä alkaen. Ne tuovat pystykasvuisina kolmiulotteisuutta ryhmän muotoon ja ovat värimaailmaltaan erilaisia kirkkaasti kukkiviin verrattuina. Koristeheiniksi on valittava sellaisia, jotka sietävät kastelu- ja lannoitustasoa, joita ryhmän kesäkukat vaativat. Arabian sulkahirssi on erinomainen heinäkasvi, josta voi turvallisesti aloittaa, ellei heineä ole aiemmin ryhmissä käyttänyt. Se menee hyvin myös lähes missä vain, kunhan sitä ei aivan syvään varjoon istuta. Sen kukinta ajoittuu heinäkuulle, jolloin kasvin ilme muuttuu täydellisesti. Kukinta yltää noin 50 sentin korkeudelle, lehdistö noin 30 senttiin. Monivuotinen periaatteessa on myös upealehtinen koristebataatti, mutta sitäkin käytetään yksivuotisten tapaan ryhmäkasvina. Se kasvaa parhaimmillaan todella kookkaaksi, mutta siitä on myös pienempiä lajikkeita olemassa. Niiden rehevä lehtävyys tulee oikeuksinsa parhaiten suurissa istutuksissa. Varjopuolena siinä on kylmän arkuus, kovin pohjoisessa se ei menesty ja etelässäkin kylminä kesinä se selvästi kärsii. Kesäkukkien yhdistely keskenään ja myös toisten puutarhakasvien kanssa on mielenkiintoinen ja tärkeä osa julkisen tilan suunnittelua. Niitä voidaan käyttää hyvin monien perennoiden kanssa, erityisesti jos kyseessä on uusi ryhmä, joka ei vielä aluksi ehdi kasvaa kovin täyteen. Siinä tapauksessa kesäkukat peittävät nopeasti ylimääräisen tilan ja tuovat paikalle väriä. Myöhemmin ne voidaan tarvittaessa poistaa. Kesäkukkia kannattaa suosia paikoissa, joissa niille on tarjolla hyvä tausta. Tällaisia ovat esimerkiksi havuryhmät. Mutta pensasryhmien yhteyteen niitä ei kannata yleensä sijoittaa, koska pensaiden juuristo hyvin nopeasti löytää kesäkukkaryhmälle annetun paremman maan ja työntää juuristonsa ravinne- ja vesivarkaisille. Eli ryhmäkasvit on suojattava juuri matolla tällaisissa kasvupaikoissa. Mielenkiintoisia uusia tapoja käyttää kesäkukkia ovat suurten astioiden ja kukkapylväiden ohella esimerkiksi kukkaseinämät ja muut erikoisemmat koristerakenteet. Mielikuvituksen käyttö antaa varmasti paljon mahdollisuuksia. Vaikkapa asuntomessuille tai muille isommille tapahtumille voi tarjota ideaa rakentaa näyttävä sisäänkäynti kesäkukilla tehtynä. Ne eivät välttämättä ole mahdoton kulueräkään ja tuovat hienosti kesäistä ja värikästä puutarhamaisuutta kyseiseen tapahtumaan. Ryhmäkasvit tarjoavat loputtoman laajan käyttömahdollisuuden rakentaa kiinnostavaa, värikästä ja puutarhamaista ympäristöä. Vain mielikuvitus on rajana. Sitä kannattaa käyttää.